Hello, mitä kuuluu? Mä oon edelleen Ville Lähde ja sinä katselet Video Unboxeria. Ja tämä on season 2 ja tämä on jakso numero 18. Ei mitään kuulumisista sen verran, että mä oon tehnyt videospacea ja se lähestyy kohta niinku semmoista niinku melkein julkaisua. Ei nyt ihan vielä, sanotaan kuukauden sisään ja semmoista, mutta mä pistän siitä sitten tarkempia videoita. Ja semmoinen piti sanoa, että niinku tänään on semmoinen jakso, että mulla nyt ei ole yhtään niinku mail callia, ei ole tullut postista niinku yhtään mitään. Niinku voitteko kuvitella, siis my gosh, niinku nyt on ollut kyllä hiljaista. Ei se mitään. Tässä on mulla tota noin niin mestariperunaa ja sitten totta kai mulla on tässä tää Alkon kassi, jonka sisällön te hyvin tiedättekin. Aloitaanpa unboxaamaan. No niin, mestari perunaa, kaksi laatikkoa, olkaa hyvä, aletaas katsomaan, ai, kyllä ne on täynnäkään laatukamaa sitten, toivottavasti. Ensimmäinen, mitä vittua, tappajatomaatit ja Ranskan vallankumous, helvet, siis mä en oo ikinä kuullut tämmöteen elokuvan olemassaolosta, mä toki tiedän tappajatomaattien hyökkäyselokuvan, mutta niin kuin, mitä vittua, tappajatomaatit ja Ranskan vallankumous. What the hell? Katsotaan lisää. No niin, tässä oli tää, mistä mä ensin puhuin. Attack of the Killer Tomatoes. Tappajatomaattien hyökkäys. Siis tämähän on niinku nimeltään jo tämmönen high concept kauhukomedia 80-luvulta, mutta siis mä en muista, olisinko mä ikinä katsonut tätä. En mä, siis ei vaan niinku, ei oo, ei oo muistikuvaa siitä. En mä usko, että mä oon ikinä nähnyt. Mutta samaa tomaattiherkkua riittää sitten tässäkin, että tappajatomaattien paluussa. Ilmeisesti tää on niinku, tää on, mitäs vuodelta tää on? 79. Onko se tosiaan 79? No tää on sitten 87, tämä Showtimein julkaisu. Ja tämä oli siis Junomedian julkaisu. Ja tää on myös Showtimein julkaisu. Ja tää on varmaan paljon uudempi leffa, kyllä, 91. Mielenkiintoista. En tiennytkään, että tommonen Ranskan vallankumous on. Miten vitussa joku tappajatomaatti liittyy Ranskan vallankumoukseen? En tiedä. Tarvii katsoa ja selvittää. Ja mitä vittua? Täällä on tappajatomaattien kosto. Jaha. Tää on kans Showtimein julkaisu. Mitä vittua? Tappajatomaattien paluu. Ja sitten on kosto. Noniin. Onks tää uudempi kuin tää Ranskan vallankumous? Ei. Tää on vuotta aikaisemmin tehty tämä. Tappajatomaattien kosto. Okei, niitä on siis 4 elokuvaa. Älä vaan sano, että täällä on enemmän. No ei sentäs. Mies ja alaston ase 33 ja 1/3 ja viimeinen solvaus. Kyllä, tämän minä olen nähnyt useastikin ja tuota jopa elokuvissa. Huolimatta tota noin niin tosta niin Fred Wardista ja Leslie Nielsenistä ja tietysti kukas tää muija nyt oli tää tota, en mä muista edes mikä ton nimi oli, mutta se oli tää kuuluisa povipommi tähän aikaan. Mutta niinku näistä kaikista jutuista huolimatta, niin tää ei kyllä millään yllä, ei millään sitten yllä niinku kahden ensimmäisen mies- ja alaston ase elokuvan tasolle, vaikka jotka siis ovat nämä ovat kyllä tämmösiä slapstick crazy komedian klassikoita, mutta tää kyllä se on katsottava, mutta niinku ei se vaan on niin hyvä. Ei se vaan, se sama juttu ei toimi enää niinku tossa jostain syystä. Miksikä tota komediatyyliä sanotaan, mitä noi Zuckeri-veljekset heittää, niinku heittäkää tohon kommentteihin. Onko se jotain crazyä slapstick? Ei, se on mun mielestä niinku hyvin uniikkia komediatyyliä, niinku, mitä ei taida olla siis niinku muuta ainakaan kauhean onnistuneesti käyttänyt. En tiedä, pistäkää jos te tiedätte. Sitten hei, toiminta klassikko Die Hard with a Vengeance, joo, Bruce Willis. Erittäin hyvä elokuva ja mielestäni heti ihan niinku 90-luvun toimintaelokuvien kärjessä, heti siellä Terminator 2 rinnalla tämä kyllä oikein loistava filmi ja se on niinku elokuvissa katsottu ja silloin tykätty jo tosi paljon ja tota noin niin videolta useasti ja kyllähän se nyt Blu-raykin löytyy totta kai ja tätä vuokraversio tää joskus mulla olikin, mutta sitten DVD:n aikana vein sen pois sitten ja tulen varmasti tämänkin hävittämään sitten, koska ei tämmösiä niin kuin ison budjetin mainstream filmejä ja varsinkin tämmösiä äänekkäitä toimintaelokuvia, eihän näitä VHS:ltä enää voi ikinä katsoa missään nimessä. Se on vaan mun mielipide.
ehkä teillä on jotain muita mielipiteitä. Ja sitten hei, Back to the Future. Ja olin huomaavani, että kyllä, täällä on, täältä löytyy Paluu tulevaisuuteen 1, 2 ja 3. Ja näihin pätee oikeastaan toi sama väittämä, mitä mä äsken sanoin, että ei näitä nyt VHS:llä kerätä tämmösiä, että siis niinku Blu-rayna nää pitää katsoa. Ja tässä on elokuvasarja, mikä ei varmasti kyllä niinku esittelyitä kaipaa. Siis niinku yksi 80-luvun parhaimmista filmi science fiction franchiseista, kyllä, että Michael J. Fox ja Christopher Lloyd elämiensä rooleissa, kyllä, oikein hyviä, ja tämä kansi on näissä kaikissa mielenkiintoisesti tällä niin kuin samalla lailla sommiteltu. Nämähän tehtiin rinta rinnan, tämä kakkonen ja kolmonen, oliko nämä sitten tuota noin niin 89 kummatkin vissiin. No, tässä on joku fuckface pistänyt tommotteen tarran tohon eteen, mä en näe. On ne varmaan. Tai no, voi olla, että tää tuli vuotta myöhemmin, mutta siis samaan aikaan ne on kyllä kuvattu sitten. Jep, jep. Ja kun kerta elokuvasarjoista puhuttiin, niin sitten mennään toiseen kuuluisaan 80-luvun elokuvasarjaan, eli Highlander kuolematon. Ykkönen ja kakkonen on siinä. Highlander 1 on kyllä mun mielestä kyllä niin kuin oikein hieno toimintaklassikko, ja sehän oli Russell Mulcahy, niin kuin tää tuota noin niin Amerikan debyytti, ja Russell Mulcahy oli tehnyt ton tota Razorbackin Australiassa sitä ennen, mutta sitten pääsi oikein tuommoista ison budjetin tuotantoa tekemään sitten Amerikassa. Ja tässä on Cannonin logo, kyllä, miksei se muuten lue mitään Cannonia, en mä tiedä, ne on jotenkin hävennyt. Mutta niin se on ainakin se, että siis tämä ei ole Cannon Groupin filmi, vaan se on varmaan ilmeisesti vaan Euroopassa Cannonin levittämä sitten. Mutta niin kuin hieno filmi, hienot musiikit, Queenin musat ja Sean Connerykin on siinä. Ja siis niin kuin tuskin mun tätä teille tarvitsee selittää. Mutta tietysti tämä Highlander 2, sehän onkin jonkin sortin friikkifilmi kyllä. Niin kuin siis elokuva, jonka juoni muutettiin niin kuin lähes alusta, siis niin kuin ihan täysin, eli siinä, missä mä en muista kummassa se oli, että ne tuli tulevaisuudesta, niin tässä sitten tässä Director's Cutissa, tämä on siis perusversio, mutta Director's Cutissa ne tulee jostain toiselta planeetalta, ja siis tämä on niinku sekamelska. Tämä leffa on täydellinen sekamelska. Mutta niinku siinä on kuitenkin hienot hetkensä, esimerkiksi tämä, joka tähän takakanteen on kuvattu, kyllä niinku hienosti se, missä Sean Connery ja Christopher Lambert ottaa kunnolla osumaa autossa sitten joidenkin vartijoiden luodeista. Kohtaus, mikä muuten on tässä, puuttuu tästä VHS:stä, ja niin kuin varmaan muutakin on siitä leikattu pään katkomiseen ja näitä. Samoin kuin tämäkin on kyllä tökerösti leikattu nämä kummatkin. Ja hei, by the way, nämä oli tuplakappaleita. Jos joku kaipailee, niin ottakaa yhteyttä. Jees, mennäänpä eteenpäin. Vii helvetti, jotain hiuksia tarttu siihen. Jaha, sitten oli Die Hard 1 ja 2. No, niin, siis olihan täällä tää kolmonen, se oli vaan eri paikassa, kyllä te sen äsken näitte. No, mutta kuitenkin, joo, en mä tiedä, ei mulla mitään sanottavaa. 5 tähden filmi, ehkä 4,5, Renny Harlinin suuri läpimurto elokuva tämä. Kakkonen, vaikka olihan siis niinku se tehnyt kyllä niinku sitä pari vuotta aikaisemmin kyllä tuon Freddy Krueger 4, mutta ja siinä välissä Ford Fairlane, mutta niinku kyllähän tämä Die Hard 2, se pisti niinku meidän Rennyn niin sitten niinku oikein kunnon maailman kartalle sitten. Joo. Ja jos kaipaatte juoniselostusta, niin mä sanon teille, että olette varmaan kasvanut kyllä tynnyrissä, jos te ette tiedä Die Hard. Mennään eteenpäin. Ei jaksa noista sen kummemmin turista. Ja otetaan tästä 3 filmiä. Isku iskusta, potku potkusta, eli Vanishing Son 4. Vanishing Son. Tää on ihan ensimmäinen. Sitten mulla on Vanishing Son 2, mutta siis 3 tossa ei oo, mutta joo, ainoa asia, mitä mä näistä tiedän, että siis nää, ainakin ensimmäinen Vanishing Son on Suomessa videolla, juuri tälläkin, on ilmeisesti leikattu. Ja nää on jotain, mitä nää on,
Universal jotain Action Pack. Mikä tää tämmönen Action Pack trademarkki on? Onkohan näitä Action Packeja muitakin julkaistu? En osaa sanoa. Joo. Mutta siis Euroopan Vision julkaisuja nämä kaikki ilmeisesti sitten ovat. Joo, kyllä. No hei, tarvinee varmaan tutustua tähän tähän Vanishing Son tetralogiaan, vaikka kolmonen tästä välistä puuttuu. Tai no, mistä sen tietää, vaikka se tulisi eteen vastaan tossa. Joo. No, tää on selvästi, tän laatikon sisältö on selvästi tämmösiä niinku täydellisiä sarjoja esimerkiksi. Ja siis täydellisiä mä tarkoitan, että siinä on ne kaikki jaksot. En suinkaan Kultikutistin kakarat, että tää olisi jotenkin täydellinen filmi. Ei vaan, ei kai se mun mielestä kauhean huono ollut. Silloin mä oon sen ihan kakarana nähnyt leffoissa kyllä. Ja kyllä mä muistan tykänneeni sen kovasti. Walt Disney-elokuviahan nämä ovat. Ja Rick Moranis Ghostbustersista on aina hauska. Tätä mä en varmaan tätä suurensin juttua on nähnyt kyllä ikinä. Ja mä vähän veikkaan, että en ole mitään edes menettänytkään. Joo. Sitten hei, vittu Nikolai Spetsenas, vittu Dolph Lundgren, Ai niin jo, mun ei pitänyt kauheasti kiroilla, koska on kuullut, että näitä Unboxer-videoita katsoo vähän niinku pienemmätkin perheen piltit, että ne alaikäisiäkin on katsomassa, niin ei voi sillain kauheasti kiroilla, tai no voi mä, no joo vittu, no ei ku siis ei mitään, voi vitsi, no joo, hei Punainen Skorpioni 2, joo hei, tämän mä kaappasin just vähän aikaa sitten. Mä en ole tätä nähnyt, mutta tämän on useasti nähnyt. Ja sehän on huippufilmi tuo. Nikolai Spetsnaz sitten. Oi. Ja sitten joku tämmönen. Neuvonantaja 1 ja 2. Mitäs tää ne on? Tästä en tiedä mitään. Tässä on tää äijä, mikä oli tossa. Oliks toi... Se on, mikä näyttelee aina kusipäätä, mä en tiedä sen nimeä, mutta tää on varmaan joku tämmönen. Kata Wise Guy, niin joo, Wise Guy. Joo, sehän on TV:stä tuttu, se oli se 80-luvun toimintasarja. Tää on ilmeisesti sitten joku pilottihomma tää, tai jotain. No joo, semmosia hommia sitten. Jes, sitten oli, siinä oli ensimmäinen, ei kun hei, olis, täällä oli vielä jotain löytyy, kyllä. Noniin. Aha, Batman ja Batman paluu. No joo. Tim Burtoni. Ja huippufilmejä, kummatkin aivan mahtavia filmejä. Siis mä väittäisin, että Batman paluu on vielä parempi kuin tää ensimmäinen Batman. Siis niinku, tää on ehkä paras fantasia satuelokuva, mitä mä oon ikinä nähnyt. Hyvin synkkä, hyvin visuaaliset, tyylikäs, perfect. Ja siis tää on tosi hyvä kans, Jack Nicholson jokerina aina toimii. Mutta ehkä se Burtonin tyyli hakee vielä tossa niinku semmoista omaansa, ja tässä se on löydetty. Kenties monen mielestä se saattaa olla jo vähän liikaa, mutta niinku ei mun mielestä kyllä, että tosi hyvä, uje, ja tuplia, ei kun oliks mulla toi Batman, en mä muista, mutta anyways. Ei noita tommosia mainstream-filmejä, ei oikein jaksa pitää hyllyssä. Noniin, mutta hei, ensimmäinen laatikko koluttu, mennään eteen. Oi! Oi vittu joo, kovat nyrkit, saatana. Oi, nyt on kovaa kamaa, vittu Chuck Norris, saakeli. Eli tää on toi Forced Vengeance, eli toiselta nimeltään Karate Cowboy Suomessa. Ja kyllä, tämä on pari minuuttia saksittu tämä SLT-vuokrakasetti. Olikos tässä K16 leimat? Ei taida olla. Joo, tää on K18 ja silti tää on leikattu. Mutta anyways, ihan ok leffa. Ja tosiaan löytyy myös suomalainen DVD tästä, että jos joku ei ole nähnyt, niin suosittelen lämpimästi kyllä. Chuck Norrisia, semmonen mulla... Eli tossa on ylimääräinen kappale sit jollekin, joka kaipaa. Ja oi vittu, Good Guys Wear Black! Oi saatana, Videotrake julkaisu saatana K15. Mitä vittua? Mitäs hitsiä Videotraken miehet ovat niinku menneet kitsastelemaan ikärajassa tällä kertaa, vaikka on Chuck Norris kyseessä. Pitäisi olla K18, että se myys kideille paremmin. No joo, anyways, kyllä vähän heikompaa Norrista, eli tää on varmaan jotain niinku 76 tai jotain, siis niinku ennen kuin Norris oli kauhean iso stara vielä, niin
Joo. Tää ei ole mikään miehen parhaimpia, kyllä. Eli tää on huikeasti parempi. Ja sitten tuolla mulla, oi saatana, mullahan on julisteenakin tää mustat tiikerit juliste. Saakeli, kun on hieno. Ui, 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 eli toi sama leffa, mutta se on vaan tässä alkuperäiseltä nimeltään Good Guys Wear Black. Joo. Yes. Hyvä. Norrista. Olisiko täällä lisää Norrista? No kyllä. No kyllä. Hello, Mr. Norris. Kehäkettu. Matt Logan. Pohjaismaiden leikkaamattomin versio. Itse asiassa mä oon nähnyt tämän kasetin aikaisemmin. Mä en muista, onko mä ikinä kattonut tätä leffaa tuskin. Mutta mä oon aina ihmetellyt tätä Pohjaismaiden leikkaamattomin versio. Eli siis niinku, okei, siis sanotaanko tässä, että tää on leikattu kuitenkin. Mutta niinku, tää on vähemmän leikattu kuin esimerkiksi Norjassa tai Ruotsissa, en mä tiedä. En tiedä, mitä se tarkoitetaan. Mutta tän on ohjannut Paul Aaron, mikä siis oli Norriksen muitakin leffoja muistaakseni ohjannut. Vai sekontaanko mä nyt Aaron Norrikseen, en tiedä. Mutta kuitenkin Matt Logan on full contact karatemestari, jolla on oma sali. Joo. Eli perus mättöhuttua. Joo, mutta ehdottomasti huippuhankinta tuo. Ja sitten, oi, Octagon, hiljaiset tappajat, kyllä. Ai saatana, tää on kyllä kovaa kamaa, tää on helvetin kovaa kamaa. Mä en muista, oliks mulla tää hyllyssä vai oliks mulla se kultakantin vai tää harmaakantin. En mä, siis näitä on jo reilusti 2000 leffaa, niin mä voin muistaa kaikkea kyllä. Mutta kuitenkin leikattua kamaa ja varsin ok Chuck Norrisin kela kyllä. Jos ette ole nähnyt, niin suosittelen. Ja saatana, Norrista taas mennään. Force of One. Hyvin surkea Norris-filmi. Vähän saman tason kuin toi mustat panterit. Otetaan tää tähän oikein vertailun vuoksi, koska nää on näitä kultaisia kansia. Mutta niin kuin, no onhan tää nyt hienoja julkaisuja tänne. Katsotaan, mikä tän ikäraja sitten on 18 vuotta. Vaikka siis ei tää nyt ole yhtään sen rankempi kyllä kuin tää Good Guys Wear Black. En mä tiedä, mikähän logiikka tässä on, mutta niin kuin, ui vittu Norris! Oi fucking ei, man. Fucking ei. Ja sitten meillä on tässä tulijalka Firewalker, eli Cannon Group -tuotanto. Vai pitäisi sanoa Cannon Groupin tämmöstä vähän myöhäisempää Norris-tuotantoa. No en mä tiedä. Delta Force 2 mun mielestä on tehty tän jälkeen. Ja sitten tietysti Hellboundit ja nää, mutta niinku, joo. Tää on tämmönen Norriksen versio tuosta Indiana Jonesista. Ja mun mielestä aika typerä ja tympeä filmi kyllä tämä, että niinku, ja siis niinku tylsä. Ei siis vois kuvitella, että Norris niinku Indiana Jonesina olisi saatana hieno niinku konsepti, mutta niinku ei se nyt vaan. Juu. Ja sitten oi, tässä oli Invasion USA, ja ei tästä nyt kauhean kauaa, kun mä kattelin tää Blu-raylta oikein Invasion USA, ja siis kyllä täytyy sanoa, että kyllä tää on mun mielestä, niin kuin, sanokaa mitä sanotte, mutta niin kuin Norriksen kyllä parhaimpia filmejä. Ai saatana, tää on kovaa kamaa. Ja vittu, tätä on leikattu kyllä, niin kuin, siis tää on varmaan 5 minuuttia leikattu. Ja hei, mulla oli se video unboxer, ei kun siis toi video butcher video olikin tästä missä niin kuin oli nämä leikkaukset, ja siinä oli tosi paljon kyllä, että mä voin linkittää sen tohon alle sitten sen video sitten, niin, mutta niin kuin, ai niin vittu, tämähän oli jo, pitää se tänne tuplakappaleet kasaan kyllä, joo. Joo, mä menin varmaan jo sekaisin, mutta ei se mitään, mennään eteenpäin. Tappajan ote, saatana, Norriksen, joo, vähän vaisompi filmi. Ja vuodelta 88 kyllä, ja pätkittyä paskaa tämähän on, joo kyllä, että niin kuin, en tiedä, ei nyt kyllä ole kauhean hyvä, että Norris jahtaa tätä sarjamurhaa ja sitten kato, tossa on toi inkkari sitä Renegade-sarjasta, mikä Branscombe Richmond, kyllä joo, sen nimi oli. kyllä, muistuu mieleen nää hommat. Joo, en nyt, ei mikään erikoinen, ei jatkoa kyllä joo, mennään, mutta niin, joo. Sitten tässä oli toinen Norriksen filmi, ui. Vähän samalla aiheella kuin toi Tappajan ote, eli siis Mieletön raivo, missä Norris jahtaa sitten tätä jotain geneettisesti manipuloitua sarjamurhaajaa, joka ei meinaa niinku kuolla sitten hevon vitu yhtään millään, saatana. Ja edelleen taas niinku tosi tökerysti pätkitty tämäkin kasetti, ja se löytyy hyllystä jo valitettavasti. Ja suosittelen Jenkki DVD:tä, jos tämän haluaa katsolla.
Ja sitten tämmönen Norriksen filmi, mitä mä en oo ikinä varmaankaan nähnyt, eli Sidekicks. Tää on varmaan jotain vähän PG-13 vähän hommaa niinku vähän uudemmin. 92 vuodelta, joo. Tää on jäänyt väliin kyllä tämmönen kela sitten multa kyllä. Joo. Joo. Sidekicks pistetään kaappausjonoon. Joo. Ja sitten... Oi. Breaker! Joo, tääkin löytyy jo. Magnum Video, hieno julkaisu kyllä tästä niin kuin 70-luvun Norriksen filmistä. Ei. Se löytyy jo, kyllä. Ja samoin kuin Hitman, joskin ei kyllä tämmönen isokoppasena versiona. Ei löydy kyllä tätä filmiä sitten, joo. Ja vittu, toi oli leikattu, tää oli. Kaikki on leikattu kyllä. Niin kuin, että niistä ei paljon niin kuin meinaa. Kioskipotkijat saa kyllä iloa irti. Mutta oi vittu ruoska. Ai. Clint Eastwoodiin siirryttiin nyt sitten. Eli High Plains Drifter. Kyllä. Hieno filmi, jos ette ole nähnyt. Ja perkelee oikeastaan helvetin harvinainen nämä Esselten valkokantinen julkaisu tästä. Eli tästähän on se pienikoppainen myyntiversio kans, mutta niinku tää on huikeesti kyllä harvinaisempi tämä kasetti. Loistavaa! Vittu fucking awesome, man. Sitä ei löytynytkään. Ei ollutkaan aikaisemmin kyllä tota. Oi, ja kourallinen dollareita Nordic Video uusinta julkaisu. Tästähän löytyy se vanhempikin julkaisu. Mutta onhan tämäkin kyllä hieno julkaisu tämä. Ja hyvästä Sergio Leone Westernistä sitten. Hieno kansi kyllä. Clint Eastwood. Ui. Sitten on Clinttiä lisää, Pink Cadillac. Joo, tästä en osaa sanoa mitään, paitsi että siinä on vaaleanpunainen Cadillac. Ja Clint Eastwood, joka ajelee sillä. En ole nähnyt kyseistä filmiä koskaan, mutta tämän olen. Ui, Dirty Harry, ja sehän hyllyssä olikin. Elokuva, joka ei todellakaan selittelyä kaipaa, saatana. Oi, ja taas tulee valkokantista Esseltä ja siinä kotkat kuuntelevat, perkele, joo. Sotafilmi, on varmaan joskus katsonut, mutta niin kuin, mitäs siitä sen enempää sanomaan, mutta niin kuin, onhan tässä perkele hieno kansi, tommonen oikein kunnon maalaus tollaan. Richard Burtonkin näyttelee siinä, ja Clint Eastwood varmaan ei ollut kauhean, se on varmaan sivuosassa tässä, When Eagles Dare, en tiedä. Kasetti kansi ei kerro vuosilukua, vaikka kertooko se kyllä. Se taitaa kertoa 68, joo, eli siis vuosi ennen Hyvät, pahat ja rumia, joka ei siis teki Clintistä sitten niinku maailmanluokan tähden. Ja sitten hei, Norrista oli vielä tossakin toisella puolella näissä toisessa reunassa, eli Delta Force 2 huume viidakko, mistä mä puhuin äsken jo paskaa. Eli tämänkin mä kattelin vähän aikaa sitten, eli melkein yhtä hyvä kuin Invasion USA, mutta mielestäni parempi on Invasion USA. Mutta leikattu tämäkin pahasti, ei sitä en suosittele katsomaan. Kannattaa hommata 88 Philipsin UK DVD. Sitten hei, Delta Force 3. Tässä nyt ei enää Norrista ole, mutta se on silti kyllä kannan tuotantoa kyllä. Oi. Joo, tää oli kyllä tosi paska, kun mä oon katsonut joskus. Ja Braddock. Saakeli. Klassikkofilmi. Eikä vähiten sen takia, kuinka paljon sitä on leikattu. Mitä niinku 14 minuuttia vai mitä? Jotain ihan järjetöntä. Eli siis kokonaisia kohtauksia puuttuu. Mukaan lukien tämä, mikä on tähän takakanteen taltioitu sitten tää sähkökidutushomma. Joo, Braddock. Braddock! Saatana. Ja Dirty Harry, murhapooli. K-16 vuokrakasetti. Jim Carreyn eka rooli, muistaakseni. Tai no, ainakin vähän isommassa roolissa. Ensimmäinen rooli sitten tästä. Tämähän on ihan hyvä. Dirty Harry, jatko-osa. Kyllä. Olikos toi? Mä en muista, löytyykö toi jo vai ei. Ja sitten. Klintti. Mies San Fernandosta ja Warner Home vanha julkaisu. Warner Home Video vanha julkaisu, kyllä joo. Ui, olikos tää se? Joo, tää on se, missä on tää apina kyllä, tai oranki. Ai saatana, nää on hauska, missä saa nauraa, niin perkele. Joo. Ja hei, Delta Force, ensimmäinen. Norrista taas. Eli joo, tää on huippufilmi. Tosi huippu. Hui. Tässä on näitä ählämit terroristeja.
terroristeja ja Chuck, joka kaappaa lentokoneen ja Chuck kyllä niin kuin pistää sitten kunnolla hanttiin. Tästä oli joku pari sekkaa leikata. Se on ihan hyvä kasetti kyllä, niin kuin ihmeen vähän kyllä niin kuin kärsinyt. Ja sitten intti-filmi Clintiltä, Heartbreak Ridge. Oi, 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 oi. Tää on niinku parhaimpia intti-filmejä, mitä mä oon ikinä nähnyt. Kyllä tää on kyllä semmoista äijä huumoria, äijä toimintaa, että niinku se kannattaa kyllä ehdottomasti katsoa. Sikäli mikäli intti-hommista tykkää. No minä en tykkää, mutta niinku onhan tämä hyvä filmi siitä huolta. Mä en muista löytyykö, pistetään tohon. Yeah. Joo niin, siellä se on tulee. Viinakaupan supersäkki tulee tänne. Itse asiassa mä en nyt tiedä, mikä täältä tulee käteen ensimmäisenä. Pengotaas tätä vähän. Joo, katsotaas. No niin. Jaha. Oi, vittu väkivallan miehet, niin, vittu Henry Silva ja saatana, joo, joku Leonard Mann, kuka helvetti se on, en mä tiedä, mutta oi, kovaa kamaa, saakeli, äänikin lähtee, kun on niin kovaa kamaa, saatana. Yleensähän mä en kyllä supersäkissä käsittelisi Magnum Videon filmejä, mutta tää on italialainen tämmönen Napoli Spara-filmi, eli siis italialainen krimielokuva, mikä on kuulemma aika harvinainen ja siis niinku kansainvälisessäkin mittakaavassa niin kuin vähän nähty filmi, mikä on kuulemma erittäin väkivaltainen, ja siitä minä tykkään. Tämä ihan oikeasti tarvii kyllä niin kuin katsoa tämän hyvin nopeasti, koska sitä en ole ikinä nähnyt. Mikä siinä kolmoskanavan tarra tässä on niin kuin liimattu? Kolmoskanavan liike. Tämä on ollut jossain kolmoskanavan liikkeessä sitten vuokraan ilmeisesti tämä elokuva. No oi. Kohtalaista. Joo, Napoli Spara kyllä ehdottomasti menee katselulistan kärkeen heti, kun mä kerkiän sen kaappaan tossa. Niin ui, kyllä, siitä voit olla varmoja. Joo, mulla oikeesti ääni lähtee, enkä mä oon tulossa kipeäksi tai jotain. Joten mä en nyt jaksa enempää sitten tässä höpötellä, mutta hei, seuraavan kerran sitten, tossa niinku varmaan reilun viikon päästä, mä aina sanon, että 2 viikkoa, mutta niinku näköjään näitä tuleekin tällään niinku kohtalaisen säännöllisesti niinku aina viikon välein sitten. Kyllä, kiitoksia ja moro!